Onko toivoa on tänään teemana Vanhan testamentin opetussarjassa ja me ollaan siis kesällä haluttu nostaa esille tämmöisiä Vanhan testamentin opetusteemoja. Ei pysytä kirkkovuoden tekstien tulkinnassa ja kameran takana on Jussi Auvinen ja meillä on tosiaan Jopin kirjan äärellä viivytään tänään. Lähtökohtana tässä on Jopin kuvama ahdinko luvussa 23, jakeissa 8-9. Jos minä menen itään, ei hän ole siellä. Jos länteen, ei merkkiäkään hänestä. Jos menen pohjoiseen, en saa häntä silmiini. Jos etelään, en näe häntä. Huomaat, että mä olen sulkuihin laittanut neljä hebrean sanaa. Ja se johtuu siitä, että hebreassa nämä ilmansuunnat ja, ja aikamääreet, jännällä tavalla niin kuin kohtaa toisensa. Siinä on sama juttu kuin tämä o sana joka voi tarkoittaa maailmaa tai sitten se voi tarkoittaa myöskin aikamääreissä ikuisuutta tai tämmöistä pitkää ajanjaksoa. No nyt tässä niin itä, kedem, tarkoittaa Hepreässä myöskin mennyttä aikaa ja ahor, joka on länsi, niin se voi tarkoittaa takana tai tulevaa aikaa, eli sellaista Sellaista, joka on vielä niin kuin, tavallaan horisontin takana, se on tulossa, tuleva aika, on siinä myöskin mahdollisuus tulkita se. Ja sitten meillä on kaksi hebrean sanaa, semol ja Se Semol, joka tarkoittaa vasenta, ja jos ajattelette, että ihminen katsoo kohti itää, josta aurinko nousee, niin vasen tarkoittaa silloin tietysti ilman suuntaa pohjon, eikö niin? Ja vastaavasti jaamiin, joka tarkoittaa oikeaa, niin tässä tapauksessa oikealla puolella, kun katsotaan itään, on etelä. Ja tässä on muuten hyvä, sitten myöskin historiassa vähän pohti sitä, kun puhutaan Benjamin, Benjaminin asutusalueesta niin, eli, eli etelän pojat, mistä käsiin katsotaan Benjaminin asutusalueita. Sitä ei katsota Jerusalemista käsiin, koska jos Jerusalemista katsotaan itäänpäin, niin Benjaminin asutusalueet on vasemmalla puolella. Sen sijaan, jos mennään Efraimin tai Manassen asuinalueille ja siellä valitaan tämmöinen paikka esimerkiksi kuin Sikem, niin Sikemin oikealla puolella on Benjaminin asutusalueet. Eli tämäkin on hyvä pitää historiallisen mielessä, että tällä tavalla voidaan pohtia, niin Tämmöisten nimien perusteella pikkusen, missä mennään. No, joka tapauksessa toi Jer Jopin kirjan kohta tarkoittaa sitä, että niin, e, raamatuna ja ihminen oli orientoitunut itäänpäin, josta aurinko nousee. Aurinko nousee itään ja laskee länteen, niin kuin Fredin Euroviisussa hienosti laulettiin. Aurinko laskee länteen. Mennyt aika on idässä ja tuleva on lännessä. Jos ajatellaan sitä, että me ollaan matkalla kohti tulevaisuutta, niin me ikään kuin se mitä me nähdään on ne asiat, jotka ovat tapahtuneet lähitulevaisuudessa. Me katsomme itään, jossa aurinko nousee ja valaisee. Me näemme lähimenneisyyden ja me ikään kuin soudamme kohti tulevaisuutta. Ja kun me soudamme kohti tulevaisuutta, niin meidän selkämme takana on tulevaisuus, jota me emme täysin tunne. Ja, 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 tämä on ikään kuin tässä Jopin niin kirjan valituksessa tämmöinen, tämmöinen, hieno kohta, kohta. Katse suunnattu itäänpäin, pystytään tarkastelemaan lähiajan tapahtumia ja tulevaisuus on hyvinkin niin kuin, vielä arvoitus selän takana, jonne, jonne matkataan. Ja nyt jo vertaa omaa ahdinkoaan tämmöiseen saaroksissa olemiseen. Jumalan apua ei löydy mistään ilmansuunnasta, ei idästä, ei lännestä, ei pohjoisesta, ei etelästä. Ja samalla se kuvastaa myöskin aika ulottuvuudessa Jopin ahdinkoa, eli aletaan epäillä mennyttä aikaa, jolloin Jumala näytti olevan läsnä ja tulevaisuus, vaikka oli jollakin tavalla epävarma, niin voitiin kuitenkin luottaa siihen, että Jumala siunaa, Jumala pitää huolen, Jumala varjelee. Ja nyt kaikki tämä Jopin elämässä oli murtunut. Jopin kirja alussahan kerrotaan, kuinka hänen omaisuutensa meni. Röystäjät saivat ryöstää hänen omaisuutensa. Kerrotaan, kuinka hänen lapsensa tuhoutuivat onnettomuudessa, kun. Rakennus sortui heidän päällensä. Kerrotaan, kuinka Job sairastui vakavasti ja hän oli ihan kuolemaa lähellä. Ja tässä tilanteessa nyt Job pohtii elämäänsä ja haluaa keskustella Jumalan kanssa. Ja kun paha koskettaa ihmistä, niin, niin se on jotakin sellaista, jota, jota niin aika usein. Niin kuin ihminen luonnostaa ja ystävät siinä vieressäni ajattelee, että ansaitsikohan tuo ihminen jollakin tavalla tämän, kun näin hänelle kävi. Ja tämä on sellainen ajatuskuvio, joka on syöpynyt ihmisen mieleen hyvinkin, hyvinkin niin kuin syvällisellä tavalla. Jos Mooseksen kirja luetaan, niin sieltä löytyy tämmöinen syyn ja seurauksen laki, jossa pätee tämmöinen perusajatus, mitä ihminen kylpää, sitä hän niittää. Ja Jopin kirjassa kerrotaan, kuinka kolme ystävää tulee Jopin luokse, jo monta päivää hiljaa, katselevat Jopin kärsimystä ja eivät avaa suutansa. Mutta kun he sitten haluavat ruveta keskustelemaan Jopin kanssa ja vastaamaan Jopille, kun hän kiroaa oman syntymäpäivänsä, niin näissä vastauksista käy ilmi, että nämä kolme ystävää, seuraavat syyn ja seurauksen lakia. He tulevat ikään kuin Jopin onnettomuuden äärelle. Job murtuneena miehenä miettii, miksi Jumala salli tämän kaiken tapahtuvan juuri hänelle, ja kolme ystävää siinä ympärillä pohtii tätä asiaa siitä näkökulmasta käsin, että Job on tehnyt jotakin sellaista, jolla hän ansaitsi nyt kaiken tämän pahan omaan elämäänsä. Kun Jopin kirjaa lukee, niin huomaa, että Jopin monissa vastauksissa käy hyvin ilmi se, että kyllä Jop on varsin tietoinen siitä, että kukaan ihminen ei ole Jumalan edessä puhdas. Hänen ongelmansa ei ole se, että hän yrittäisi pitää niin kuin itseään jonkinlaisena puhtopoikana, mutta hän tietää myöskin sen, että Jumalan laki, syyn ja seurauksen laki, niin siinä on kyllä annettu myöskin selvät ohjeet siitä, että että niin, ei Jumala niin kuin turhaan rankaise ihmistä, joka haluaa ojentautua hänen sanansa mukaan. Ja Tämä on niin kuin Jopin suuri murhe, tuska. Jumala ei näytä antava hänelle mitään selkeää vastausta siihen, miten minun tulisi nyt edetä elämässäni eteenpäin, kun elämäni on murskana ja minulla ei ole mitään pakopaikkaa. Ei idässä, ei lännessä, ei pohjoisessa, eikä etelässä, täydellisen saaroksen vallassa olen. Ja yhden ainoan kerran sitten Jopin kirjassa näkyy kuitenkin se, että Jop käyttää Jumalan nimeä Jahve. Jopin kirja on siitä erikoinen, että Jopin kirjassa hirveän usein puhutaan Jumalasta kaikilla muilla nimillä. Aika usein siellä esiintyy esimerkiksi sana Saddai kaikki valtias, se on käännetty usein meidän käännöksissämme. Mutta yhden ainoan kerran Job näissä omissa puheenvuoroissaan kuitenkin puhuu Jumalasta ja, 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 ja nimellä Jahve. Ja se on jakeessa 7-10 luvussa 12. Kysy sinä eläimiltä, ne kertovat sen sinulle. Kysy taivaan linnuilta, ne sen sinulle ilmoittavat – Katson maata, se on valmis opettamaan meren kalatkin sen sinulle kertovat. Kaikki ne tietävät tämän Herra, eli siis jahve. Jahve itse on kaiken tehnyt. Hän, jonka kädessä on kaikki, mikä elää jokaisen ihmisen henki. Ja Tämä on tavallaan jopin niin niin sellainen uskon semmoinen peruslähtökohta. Hän lähtee liikkeelle siitä, että Jumala on kaikki valtias. Hänen sallimuksestaan tapahtuu kaikki. Jumala itse ei aktiivisesti tee pahaa, mutta jos paha kohtaa ihmistä, niin se on Jumalan sallimuksesta tapahtunutta. Ja tämä on nyt juuri se, mikä on niin kuin Jopin suuri ongelma. Hän haluaa, että tämä Jumala vastaa hänelle, miksi näin kävi, miksi hän on joutunut katsomaan omaisuuden menetyksen lastensa kuoleman ja nyt vielä sitten päälle ankara äh, sairaus. Ja Jopin kirjassa sitten päädytään näiden puheenvuorojen jälkeen aika semmoiseen kamalaan tilanteeseen, jossa Jop joutuu niinku tajuamaan, että eihän nämä ystävät ymmärrä mua alkuunkaan, ne ei edes pysty tajuamaan, missä tuskassa minä olen. Ja Jopin kirjan luvussa 19 on tämmöinen tietynlainen huipentuma tässä kirjassa, jossa Jop kuvaa sitä, kuinka, kuinka ne kaikki ovat hylänneet hänet. ja Sitten hän toteaa näin, säälikää minua, säälikää te, jotka olette ystävieni. Jumalan käsi on koskenut minuun. Ajatus siitä, että Jumalan käsi on koskenut minuun, siinä on taas tämä sama ajatus, että Jumala on aikaan sanut kaiken tämän ja siksi minä käännyn Jumalan puoleen ja kysyn häneltä, miksi tämä tapahtui. Miksi tekin vainoatte minua yhdessä Jumalan kanssa? Ettekö ole jo kylliksi minua kalvanneet? Kova teksti, jossa Job sanoo, että te ystävät vainoatte minua, Jumalan tavoin te vainoatte minua. Tuntuu, että tässä mennään melkein niin kuin Jumalan pilkan puolelle. Mutta näin ei kuitenkaan ole, vaan kärsimyksessä olevan ihmisellä on oikeus esittää kovia kysymyksiä Jumalalle. Ja koko Jopin kirjan opetus on siinä, että jotta Jopin usko säilyy, niin hänen täytyy saada esittää nämä kovat kysymykset Jumalan edessä, jotta usko säilyy. Ja niin tässäkin käy, että niin, vaan muutama jae sitten myöhemmin, Jopin kirjan luvussa 19 ja 25, Job jatkaa näin. Minä tiedän, että lunastajani elää, hän sanoo viimeisen sanan maan päällä. Ja sitten kun minun nahkani on riekaleina ja lihani on riistetty irti, minä saan nähdä Jumalan. Saan katsella häntä omiin silmin ja silmäni näkevät, hän ei ole minulle outo. Tätä minun sydämeni kaipaa. Hebran teksti on äärimmäisen vaikea tässä, mutta niin Silti tämä käännös, mikä meillä on nykyisessä kirkkoraamatussa, on varsin onnistunut ja kuvaa sitä perusasetelmaa, mikä, mikä noissa jakeissa on. Eli Job katsoo, että niin hän tulee näkemään Jumalan kasvoista kasvoihin, hänellä on lunastaja, ja tämä, tätä on paljon pohdittu, että kuka tämä lunastaja viime kädessä on, mutta oli hän kuka tahansa, niin se on kuitenkin sellainen, joka sitten on asiayhteydessä Jumalaan. Eli, eli voidaan sanoa näin, että lunastaja ja lunastajan toiminta ja Jumalan toiminta tässä niin kuin, käyvät käsi kädessä. Ja, ja tämä Jumala, joka vainoaa Jopia, niin tämä sama Jumala on nyt Jopin luottamuksen kohde. Ja tässä tavallaan niin kuin, tulee ilmi, kärsivän ihmisen semmoinen käsittämätön, sitä ei oikein voi sanoin kuvata, koska kärsimyksessä, jossa, jossa, Jumala on läsnä, niin toteutuu se, että Jumala ylläpitää sitä uskoa. Jopin tunnustus perustuu siihen uskoon, joka tulee ilmi viidennen Mooseksen kirjan lopussa 32, Näettehän nyt, mitä olen. Minä olen ainoa, ei ole muuta Jumalaa minun rinnallani. Minä lähetän kuoleman ja minä annan elämän. Minä lyön ja minä parannan. Minun vallassani on kaikki. Ja tämä on hirmu kova teksti, jos sitä lukee niin kuin näin. Mutta sitten jos sitä ajattelee niin kuin siitä näkökulmasta käsin, että niin kun paha on koskettanut ihmistä, niin kenen puoleen hän kääntyisi, jos hän ajattelisi, että on joku toinen voima, joka on selättänyt Jumalan, joku toinen paha voima, joka on ikään kuin saanut riemuvoiton Jumalasta ja nyt toimii meidän elämässämme, että saa aikaan kaikenlaista pahaa. Sehän johtaisi täydelliseen epätoivoon. Mutta tässä näkyy juuri tämä Jopin uskon mahtava puoli. Hän tunnustaa, että Jumala on kaiken tehnyt. Ja se, mitä mä tuossa luin Jopin kirjan luvusta 12 ja kesta 9, että Jumala on tehnyt kaiken tämän. Ja nyt kun hän sanoo, että Jumala vainoaa, niin hän haluaa kuitenkin samalla uskoa, että Jumala pitää huolen. Ja tässä tullaan nyt siihen kysymykseen, että Jumalan luokse tullaan kysyvänä, vaativana ja samalla täysin rikkirevittynä, ja Jumalan asia on pitää huolta, Jumalan asia on ylläpitää uskoa. Ja Jopin kirja kuvastaa jotenkin juuri tätä. Sitten kun Jopin kirja lopussa Jumala vastaa, niin se vastaus on pikkusen yllättävä. Se voitaisiin sanoa varmaan niin kuin nykyisen lasten laulun sanoin, että huomenna mennään Korkeasaareen, Korkeasaareen, Korkeasaareen. Huomenna mennään Korkeasaareen. Koko päiväksi. Mennään vaan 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 uudestaan ja niin edelleen. Mitä Korkeasaareessa nähdään? Eläimiä. Ja tavallaan kun Jumala vastaa Jopille, niin hän ei antaudu semmoiseen filosofiseen keskusteluun, miksi näin kävi. Ja se kertoo jotakin siitä, että kärsimykselle ei löydy semmoista niin kuin Kärsimykselle ei koskaan löydy logiikkaa. Ei löydy semmoista logiikkaa, että näin tapahtui siksi, että. Vaan maailmassa on paljon semmoista kärsimystä, jolle ei löydy mitään todellista vastausta. Syynä seurauksen laki on tietysti paljon yksinkertaisempi silloin, kun ihminen omassa tunnossa tajuaa, että minä olen tehnyt syntiä Jumalaa vastaan ja Jumala rankaisee minua. Mutta Jopin kirjan opetus on juuri siinä, että on sellaista kärsimystä, jota ei voida laittaa tämän syyn ja seurauksen lain piikkiin. Ja jos se laitetaan, niin silloin Jumalasta annetaan väärä kuva. Jopin katse halutaan kiinnittää siihen, kuka Jumala on ja mitä kaikkea hän on tehnyt ja voi tehdä. Ja riittävä vastaus on yksinkertaisesti. Vain se, että ihminen saa luottaa Jumalaan silloinkin, kun paha koskettaa. Jumalalla on viime kädessä aina kontrolli omissa käsissään ja hän asettaa niin kuin, pahalle rajat. Ja tämä on tietysti vastaus, joka tuntuu semmoiselta aika mitään sanomattomalta, jos sitä rupeaa ajattelemaan älyllisesti. Mutta jos ajatellaan kuitenkin kärsivää ihmistä ja mikä hänen toivonsa on, niin tämä on ainoa semmoinen vastaus, joka, joka sitten lopulta niin kuin realisoituu uskovan ihmisen sydämessä. Ja se tarkoittaa sitä, että, että ihminen ei itse vatkaa itsestään esiin uskoa, vaan Jumalan pyhähenki herättää sen ja ylläpitää. Ja Jopin kirjan luvussa 38 on muistutus siitä, kuinka Jumala hallitsee kaiken. Jumala kysyy Jopilta näin. Kuka sulki meren portit, kun vedet syöksyvät esiin maan kohdusta? Pilven hattaroihin minä vaatetin meren, myrskypilvillä sen kapaloin. Minä laadin sille lait ja rajat ja asetin portit ja salvat sen tielle. Sanoin, tähän asti ei edemmäs, tässä on sinun ylpeitten aaltojesi raja. Eli ajatus siitä, että tsunamialto tunkeutuu yhä syvemmälle maan kamaralla eteenpäin, hävittää tuhoa kaiken. Mutta jossakin vaiheessa tulee vastaan se raja, jolloin tsunamiaalot pysähtyvät eivätkä enää etene. Ja samalla tavalla jopin kirjassa halutaan kuvata, että Jumala hallitsee tapahtumat silloinkin, kun ihmisen ympärillä niin kuin paha koskettaa niin rajustia julmasti, että tuntuu, että ni, että, ni tästä ei eteenpäin pysty enää elämään. Ja Jopin kirjan niinku vastaus myöskin tulee sitten vahvasti esille monissa valituspsalmeissa. Lukuisat valituspsalmit nimittäin on jäsenetty niin, että aluksi kärsiä, vuodattaa sydämensä tuska Jumalalle ja sitten lopussa hän jo kiittää Jumalaa siitä avusta, jonka hän on saanut. Toisinaan niin näissä valituspsalmeissa on myöskin historiallinen katsaus, jossa kerrotaan, mitä hyvää Jumala on aikaisemmin tehnyt, ja sitten rukoillaan, että hän voisi auttaa taas samalla tavalla kuin menneinä aikoina. Ja taustana on pitkälle Salomon esittämä rukous, joka on muotoiltu ensimmäisen kuningasten kirjan luvussa kahdeksan, eli Jerusalemin temppeliin tullaan tietoisena siitä, että Jumala on luvannut kuulla. Nyt Jopin kirja on mahtava osoitus siitä, että niin kaikkein pahimmassakin tilanteessa oleva ihminen saa lopulta Jumalalta avun ja vastauksen, joka ei tarkoita sitä, että ihminen ymmärtäisi, miksi kaikki tapahtui, mutta hän voi jatkaa elämänsä tietoisena siitä, että Jumala hallitsee kaiken. Ja monissa salmeissani on tämmöinen historiallinen katsaus, puhutaan hienosti historiallisesta kreedosta. Tässä on lueteltu nyt joitakin tämmöisiä tekstejä. Jumalan tehnyt aikaisemmin suuria tekoja, niistä tulee kertoa lapsille, ne määrittelevät, kuka Jumala on ja millä tavalla hän osaa auttaa ihmisiä. Ja nyt näistä suurista historian tapahtumista niin ne tulevat nyt tähän nyt hetkeen, kun niitä muistellaan, kun niihin vedotaan ja Jumalan apua pyydetään. Sitten meillä on psalmi 44 ja psalmi 89, jotka päättyvät vähän vastaavalla tavalla kuin Jobin valitukset, eli, eli niissä niin kuvataan vaan se kärsimys, se lohduton näkökulma. Kaikki on tuhottu, Jerusalem hävitetty, kukaan ei näytä auttamaan meitä, tai niin kuin psalmissa 44 meitä pidetään teuraslampaina. tämmöinen lohduton näkökulma näissä psalmeissa ikään kuin eh, kuvastaa sitä samaa lohdutonta näkyä, mikä on Jobin kirjassa. Mutta kummassakin eh, tapauksessa, niin siinä on kuitenkin ajatus selvä. Eh, Jumalan eteen voidaan vuodattaa sydän. Ja Jumala on luvannut kuulla ja nähtäväksi sitten lopulta jää se, miten Jumala vastaa. Ja tämä Jumalan odottaminen on myöskin semmoinen keskeinen teema näissä psalmeissa. Niin toistuu usein vähän tämmöinen, kehotus armeijan tyyliin. Itse itseäni komentain näytän mallisuorituksen. Muistan, kun itse kävi armeijan, niin meillä oli kapteeni, joka aina käytti tätä ilmaisua. Itse itseäni komentain näytän mallisuorituksen. Musta oli hirveän mukavasti ilmastoja näitä, näitä vastaavanlaisia itse itseäni komentain löytyy sitten psalmeista. Odota Jumalaa minun sieluni vielä minä saan kiittää Jumalaa hänen avustaan. Ja vaikka Jumalan apu ei ole nähtävällä tavalla läsnä nyt, niin meidän tulee siksi odottaa Jumalan luvannut kuulla ja auttaa. Ja se on Jumalan vastuulla, miten hän sitten vastaa ja miten hän antaa meille niin kuin, vastauksen meidän ahdinkoomme. Ja edelleen on hyvä muistaa se, että kun puhutaan Jumalan kaikkivaltiudesta, niin sehän tulee Tavallaan kreikan sanasta pantokrator, niin kuin, joka tarkoittaa niin kuin, kaiken kädessään pitävä, eli Jumala, joka pitää kaiken kädessään. Ja sitten jos se, se, on, se on kreikkaa tämä pantokrator, ja jos se vielä viedään hebrean maailmaan, niin se usein pantokrator saattaa olla niin käännöspastine sanasta Jahve Sepaut, joka on sitten taas sotajoukkojen herra. Eli tämä ajatus kaikkivaltiasta Jumalasta, niin sitä ei saa. Niin kuin ajatella sillä tavalla, että Jumala voisi tormien niin tormia napsauttamalla tehdä mitä vaan. Hän voisi tietysti tehdä kaiken mahdollisen, mutta sitten sen ongelmana on usein se, että niin pysyykö hänen luomakuntansa enää pystyssä, jos hän toimii kaikki valtiudessaan. Ja Jumala tullessaan tuomiolle on luvannut, että alkuaineet kuumuudessa sulavat ja, ja silloin tietysti tapahtuu kaikkea semmoista, että elämänkin perustukset on jo Joni niin, Vaakalaudalla. Mutta, mutta tämä Jumalan toiminta on kuitenkin sellaista, että Jumalalla on valtavasti niin kuin sotajoukkoja, enkeleitä, jotka pystyvät toteuttamaan hänen tahtonsa. Hän on niin kuin taitava Herra, joka pystyy lähettämään enkelit apuun vaikeissakin tilanteissa ja sitä kautta sitten nostamaan ihmisen hätätilanteesta ylös. Ja, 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 ja tämä on tavallaan se Jumalan... Kaikkivaltiuden, niin että jos ajatellaan sitä filosofisesti, niin joku voisi sanoa, että Jumala, kaikki valtias luo niin ison kiven, jota hän ei pysty itse kantamaan. Mutta jos hän ei pysty kantamaan sitä kiveä, niin hän ei voi olla enää kaikki valtias. Joka niin, ne ymmärtää, että kaikki valtias on niin kuin filosofisena käsitteenä niin kuin ongelmallinen, ja siksi on hyvä pitää mielessä nämä kaiken kädessään pitävä tai sotajoukkojen Herra, jotta saadaan siihen enempi tämmöistä niin dynaamista ulottuvuutta. Ahdistus ja kiitos yhtä aikaa. Kiitä Herra minun sieluni. Monet ahdistusalmit alkavat tämän tyyppisillä kiitoksella, koska tiedetään, että Jumala kuulee, Jumala vastaa. Ja valitussalmit niin lähtevät liikkeelle siitä, että Jumala ei ole mikään semmoinen Mr. Nobody, joka ei osaisi toimia. Kyllä Jumala osaa. Mutta Jopin kirjassa meillä on kuitenkin tämmöinen, niin se, on, se on herkkä kirja juuri sen takia, että siinä puhuu ihminen, joka on kokenut jotakin sellaista, josta monillakaan meistä ei ole mitään edes aavistusta. Ja Jopin kirja vetää sen vuoksi niin kuin, meidät hiljasiksi. Mutta Jopin kirjankin kohdalla idea on se, että Jopilla on Jumala, joka, pahuuden keskellä vastaa ja, näin. No katso, minä teen uutta, on sitten, se vastaus, joka Jesajan kirjassa näkyy tavallaan siihen Jopin ahdinkoon, josta me aloitettiin. Siinä on tämmöinen sana, älkää enää menneitä muistelko eli näitä ensimmäisiä aikoja siellä idässä olevia ää, tapahtumia, joita aurinko on valaissut, pahoja asioita. Älkää muinaisia miettikö, siinä on tämä jo jos on tämä hebrean sama, sama sanajuuri, kedem. Ja sitten todetaan, katso, minä luon uutta, nyt se puhkeaa esiin, ettekö huomaa. Minä teen tien autiomaahan ja joet kuivuuden keskelle. Eli se, mitä tapahtuu, on se, että kärsivän ihmisen katse kääntyy pois idästä, menneisyyden pahoista tapahtumista, joita idästä nouseva aurinko yhä uudelleen ja uudelleen valaisee. Katse kiinnittyy siihen, mitä on tulevaisuudessa ja jota kohti käydään soutain uskon varassa. Ja tämä on tavallaan sellainen kuvakulma, joka Jopin kirjassa näkyy. sitten jos joku vielä miettii Jopin kirjaa alkua siinä, että onko Jopinkirjan kirjan alku Jumalan ja Saatanan välinen puhuttelu siinä, että siinä tavalla niin Jopia jollakin tavalla kidutetaan, kun Saatanalle annetaan valta käydä Jopin omaisuuden, lasten ja terveyden kimppuun. Kysymys ei ole siitä millään tavoin, vaan kysymys on koko tämän Jopin kirjan kaksi ensimmäistä lukua. Ne on kirjoitettu siihen sitä varten, että lukija ymmärtäisi, että kun Jopin vuoropuhelu ystävien kanssa käydään, niin Jop ei ole syyllistynyt mihinkään sellaiseen, että hän joutuisi kärsimään syntiensä takia, vaan hänen kärsimykselleen on joku aivan muu syy kuin syyn ja seurauksen laki. Ja sen takia niin Jopin kirjan alku täytyy lukea niin kuin sillä tavalla oikealla tavalla. Ja sitten kun Jopin kirjan vastaus tässä on se, että niin Järsimys, jota me emme ymmärrä, jolle ei löydy teologista selitystä, niin meillä on kuitenkin Jumala, joka yhä edelleen hallitsee meidän elämämme, jonka käsissä on kuoleman ja elämän avaimet. Ja kirjan monet sellaiset kohdat, jossa Jumalaa viitataan ja Tämä esimerkiksi se Jopin kirjan 19 luku, minä tiedän lunasteani elävän ja viimeisenä hän on seisovan multien päällä, niin se on sellainen teksti, joka ilmentää semmoista niin kuin kuoleman eh, ongelman eh, ratkaisua. Jopinkirja kirja haastaa lukijan niin kuin samalla pohtimaan sitä, että millä tavalla Jumala niin kuin ratkaisee tämän kuoleman todellisuuden. ja Uudestestamentissa meillä on niin kuin, sitten ilosanomana se, että niin Jeesus Kristus, kuoleman voittaja, on myöskin se, joka pystyy kuoleman porttien takaa hakemaan ihmiset luokseen. Ja tämä on tavallaan se lohdutuksen sanoma, joka, joka Uudestestamentissa Avautua, mutta oleellista Jopin kirjan äärellä on kuitenkin se, että niin me emme yritä ymmärtää niin kuin väärällä tavalla ihmisten kärsimystä. Ja ennen kaikkea emme yritä selittää väärällä tavalla jonkun ihmisen kokemaa kärsimystä. Hän on Jumalan kasvojen edessä ja Jumala ihmeellisellä, ihmeellisellä tavalla voi ylläpitää hänen uskoaan. Ja me voidaan korkeintaan rukoilla ja pyytää että Jumala auttaa. Me päätetään tämä tutkistelu tähän.